Suomen jääkiekkomaajoukkue avasi voittotilinsä tämän kauden Eurohockey-tuurilla. Suomi murskasi hetki sitten Helsingin areenalla päättyneessä ottelussa Tšekin komeasti maalein 5-0. Leijonat murjoi Tšekin jäänrakoon ottelun toisen erän tehohetkellään. Ottelun avauserä oli Tšekin hallintaa, mutta ainoan maalin teki Suomi. 4. minuutilla puolustaja Jyrki Välivaara malttoi ja sijoitti kiekon komeasti maaliin. Venäjää vastaan Suomella oli maalinteko-ongelmia, mutta nyt toisessa erässä Leijonat iski peräti 3 reilun minuutin sisään. Ensin Jori Lehterän erinomaisen esityön jälkeen Jarkko Immonen niittasi 2-0 ja heti perään Välivaaran syötöstä Teemu Laine 3-0. Ja vielä Petri Kontiolan tarjoilusta 4. osuma asialla Janne Lahti uransa ensimmäisellä maajoukkueen maalilla. Päätöserässä Lahti laukoi vielä toisella osumallaan loppunumerot 5-0. Tosi hyvä fiilis, että alku oli vähän nihkeetä, mutta ruvettiin liikkuu hyvin, taklattiin paljon, saatiin kiekonriistoa. Melkein noista kiekonriistoista ne kaikki maalit tulikin. Maalintekijöiden ohella Leijonien onnistujiin kuului muun muassa 0 pelin torjunut maalivahti Karri Rämö. Toisen maalin jälkeen niin vapautui pelaaminen ja pelattiin hyvää lätkää sen jälkeen. Ja totta kai kun rohkeasti pelaa, tulee väliin virheitäkin, mutta että, olihan tulos aika tyly kyllä meille, ei siinä mitään. Päivän toisessa ottelussa Ruotsi kukisti Venäjän 3-2. Näin huomisessa Suomen ja Ruotsin kohtaamisessa pelataan Karjala-turnauksen voitosta.